No niin. Nyt mä ruvetaan. Meillä on video päällä. Nyt meillä on video päällä. Niin, terve. Hyvää päivää kaikki. Moikka. Meitä on täällä. Meitä on täällä Huomenna sammako. kovimmat oulusalolaiset. Ai. Naisten miehet. Oho. Oi saatana. Onhan. Oi saatana, sieltähän tullut. Kato. Ui. On hyvä koko. On. Ihan hyvä. Ai saatana. On pari kiloa. On. Tuleeko lisää? Siellä ei oo. Mutta kun moottori saa. Sammakko, se on saa loikkaa. Kuka haluaa sammakoita? Myön niitäkin. On sillä, mutta yksi. Oi. Mikä meillä on? Sammakko sekin. Sammakko. No myydään niitäkin vähän. Eikö Eikö oo täällä? Onhan sitä, mutta... Oi. Ei se on siinä vähän se. Soppakalat löytyy taas. No niin. Pitäisikö ottaa melkein? Nyt me otetaan vähän valokuvaa tästä meidän... Otetaan vähän, että missä me ollaan täällä. Niin otetaan. Mäkin on täällä. Terve! Tomekin on täällä. Tomekin on täällä. Sitten täällä on tämmönen nuori kaveri, Jamppa. Sano näkin Jamppa, terve. No niin. Mä käytiin kalalla. Oikeastaan mä en tehnyt mitään, mutta... Kato, me yksi pyynti saattais vielä aloittaa pystyä, mutta katsotaan vaan. Täällä on niin saatanan pimiä. Eihän tältä löydy edes naisia. Hyi helvetti. No niin. Katsotaan vaan jatketaanko vielä. Heippa.